No niin, haluatko kertoa, että kuka sä oot ja mitä sä teet työksesi? No mun nimi on Mari Matli ja mä oon täällä Espoon tuomiokirkkoseurakunnassa seurakuntapappina Kauklahden tai Länsi-Espoon alueella ja sitten myös lähetyspappina. Lähdetäänpä liikkeelle näistä kunnon kysymyksistä niin sanotusti, että missä sä synnyit ja missä sä kävit koulua? No mä oon kotoisin tuolta semmoisesta paikasta kuin Ylitornio, joka on tuolla Ruotsin rajalla Lapissa. Ihan semmoisesta pienestä kylästä, jonka nimi on Kantomaanpää. No mä kävin siellä Ylitorniolla koulua ja sitten jatko-opintoja mä tein tuolla Belgiassa ja sitten Skotlannissa. Mahtavaa. Tarttuuko sieltä Ylitorniosta ruotsin kieli ollenkaan? No ei ehkä sen kummemmin kuin missään muuallakaan, koska siellä rajan takana ne puhuu aika hyvin suomea tai sitä meidän kieltä, niin oikeastaan ne osas paremmin suomea kuin me ruotsia. Miksi lähdit just kirkkoon töihin? Oliko se joku syy takana vai? No siis uskon asiat tai hengelliset asiat on mulle ollut lapsuudesta asti tosi tärkeitä. Ja ehkä mä koen sen semmoisena johdatuksena, että olen tänään tässä tilanteessa ja tässä ammatissa, joka ei kylläkään mun lapsuuden haaveammatti ollut, mutta hyvä on olla tässä just nyt. No niin, haluatko kertoa, että mikä sun lapsuuden ammatti tai toiveammatti oli tai unelma-ammatti? No, kyllä mä opettajaksi halusin lapsena ja lukioikäisenä mietin niin kuin äidinkielen opettajan työtä, koska mä tykkäsin kirjoittamisesta tosi paljon ja kirjallisuudesta niin sen takia. Miten sä kuvailisit sun NS-normaalia työviikkoa? Tää on varmaan ehkä vähän poikkea siitä, nyt jos on näin kiirettä, tai en tiedä. No joo, kesät on usein tosi kiireisiä rippileirien takia ja on paljon toimituksia, mutta siis normaali työviikko alkaa keskiviikkona, on palavereja, on keskusteluja ihmisten kanssa toimituksiin liittyen, kaikenlaisia puheiden valmisteluja, viikonloppuisin sitten toimituksia ja Jumalan palveluksia, että ne on ehkä semmoiset normaali palikat papin työviikossa, mutta jokainen päivä on erilainen. Mikä työn ohella tuottaa sulle iloa, tai onko sulla joku harrastus, mitä sä tykkäät tehdä tämän työn ohella? Joo, no mulla on koira. Koira tuottaa tosi paljon iloa, paljon koiran kanssa lenkkeilen. Oma perhe, mies ja kaksi aikuista lasta, ystävät ja sitten, no tärkein harrastus mulle tällä hetkellä on siis kuvataide tai maalaaminen, että se on semmoinen henkireikä. Onko sulla jonkun tietyn tyyppisiä maalauksia, kun sä tykkäät maalata, tai onko sulla inspiraatio jostain? No mä tykkään tehdä semmoista niin kuin intuitiivista, että kun mä aloitan jonkun maalauksen, niin mä en koskaan tiedä, mihin mä päädyn. Se on hyvä. Kyllä. Mitä teet, jos sä haluat oikeasti rentoutua, jos puhutaan niin kuin työn ulkopuolella? Joo, kyllä mulle se maalaaminen on niin kuin se rentoutumiskeino. Ja sitten nyt kyllä niin kuin korona-aikana on tosi paljon tullut Netflix-sarjoja seurattua, että me ollaan perheen kanssa aina joku sarja katsottu yksi jakso per päivä ja sitten on aina ollut jotain herkkua siinä, niin se on ollut semmoinen hyvä aivot narikkaan. Onko se joku lempi tietty sarja, mikä on ollut sulle mieluinen nyt lähiaikoina? No mä tykkäsin The Crownista, joka kertoo Englannin kuningashuoneesta ja sitten Stisel, joka kertoo ortodoksijuutalaisista. Tosi, tosi hauska ja mielenkiintoinen sarja. Palataan näihin herkkuihin, että onko se joku mielitietty herkku? No mä oon vähän tämmöinen terveysfriikki, että mä en hirveästi syö karkkia enkä limukkaa ja tämmöistä. Että ehkä se olisi joku melooni. Onko meloonin kanssa jotain? No voi olla jäätelöäkin tai... Joo. Jos raha ei olisi rajoitteena, niin minne sä haluaisit viedä perheessä seuraavalle lomalle? Ja miksi just sinne? Joo, no me asuttiin Skotlannissa 7 vuotta ja lapset syntyi siellä. Ja se on mulle tosi rakas ja tärkeä paikka. Ja tosi kaunis paikka. Ja ihanat ihmiset, että sinne ehdottomasti mentäis uudestaan. Millä tavalla sun elämä eroaisi nykyisestä, jos Jumalaa ei olisi olemassa? Mun on tosi vaikea kuvitella, että jotenkin Jumala on ollut osa mun elämää ihan lapsuudesta saakka. Et en edes pysty kuvittelemaan sitä.
ehkä jotenkin turvattomampaa ja sitten semmoista niin kuin merkityksettömämpää se mulle varmaan olisi. Mikä olisi sun niin kuin suurin huolenaihe tällä hetkellä? No tietysti niin kuin henkilökohtaisissa elämässä on aina pieniä ja suuria huolia, joita en ehkä tässä avaa. Kyllä mä oon aika huolissani nuorten hyvinvoinnista ja niin kuin rippikoulutyössäkin kohtaa paljon nuoria, joilla on ahdistusta ja turvattomuutta. Et se on ehkä niin kuin tämmönen tämänhetkinen suurin huolenaihe. Kyllä. Onko sun mielestä koronalla paljon vaikutusta nykyään nuorten hyvinvointiin? Se on varmaan yksi tekijä, joka niin kuin ahdistaa. Sitten on tietysti niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvät näkymät. Ehkä sosiaalinen media luo painetta. Monenlaisia juttuja. Mikä on paras asia, mitä sinulle tänä vuonna tapahtunut? Tänä vuonna tuli meidän 30-vuotis vuosipäivä miehen kanssa. Onneksi olkoon. Ja kiitos. Ja sitten mä järjestin hänelle sellaisen yllätyksen, että oltiin tuomiokirkossa ja siellä kaksi muusikkoa esitti pari laulua hänelle. Ja se oli kyllä tosi hyvä hetki itsellekin. Et se on ehkä semmoinen ikimuistosi hetki tänä vuonna. Mikä on sellainen ikimuistosin kommellus? No esimerkiksi mä oon polttanut reijän kasteliinaan. Se voisi olla ehkä semmoinen, joka oli nolo. Onneksi ei ollut mikään perintöliina. Mutta mä laitoin sen semmoisen tuikkukynttilän päälle siinä kastepöydällä ja sitten tuli hirveä käry ja sitten liinassa oli reikä. Mutta onko sinulla jotain hyviä vinkkejä meidän kuuntelijoille ja katsojille, joita sä haluaisit lausua tähän loppuun vielä? Ai että. Mä ajattelen silleen, että tänään on paras päivä. Nautitaan siitä ja eletään tätä päivää ja tässä hetkessä. Ja niin kuin Raamatussa sanotaan, että kullekin päivälle riittää sen omat murheet. Että jos alkaa ajattelemaan hirveän pitkälle tulevaisuutta, niin sit voi olla aika huolestunut. Mutta sitten, että elää tätä päivää ja nauttii pienistä iloista tässä päivässä. Kiitos haastattelusta ja me päästetään sut sun kiireisen arjen pariin takaisin. Kyllä. Kiitos. Mahtavaa. Kiitoksia. Hauskaa.